No, karkauspäivänä ja syntyminenhän on niinkö, onhan se erikoinen juttu. Sattumatta ollaan satuttu vielä molemmat syntyy samana päivänä. Ei ole joka vuosi, ei ole syntymäpäivä. Kyllä olin aika yllättynyt silloin, kun menin neuvolaan ensimmäistä kertaa ja sitten siellä se laskettu aika sanottiin, että se sattuu justiin helmikuun 29. päivä. Onhan se erikoinen sattuma.